ottelun avausmaali. KPK numero 27, Valtteri Luttinen, ei syöttäjiä. Aikana 35 sekuntia. Rangaistuksen syy, kampitus.
ensimmäinen maali. Maalin tekijä numero 15, Markus Seppi. Syöttäjät 41, Severi Keskinen ja 71, Jami Tikander. Veikka Seppälä, 2 minuuttia. Rangaistuksen syy, korke ja kiinni pitäminen.
edellisen pelin noista Thank you.
siinä ollut mitään palveluja. Ei ole. Thank you.
Thank you.
hetkinen minuutti. Thank you.
Thank you.
Joukkueet täysilukuiset.